Jos näet tämän videon, saatat olla ahdistunut ja peloissasi. Lisätään perusturvan tunnetta ja täytetään sinut rakkaudella, jotta pelko ei ohjailisi elämääsi. Sulje silmäsi ja mene rauhaisaan paikkaan. Ota syvään henkeä nenäsi kautta. Pidätä ja puhalla ulos suusi kautta. Tunne, kuinka vaaleanpunainen peitto kapaloituu ympärillesi. Peitto on lämmin ja se hohtaa kirkkaana. Kapaloidut siihen aivan kuin pieni lapsi. Peitto lämmittää koko kehoasi ja se tuoksuu ihanan ruusuiselta. Tunnet olevasi turvassa ja rakastettu. Peiton vaaleanpunainen hohde alkaa nyt levitä sydämeesi. Se pyörii voimakkaasti sydämesi ympärillä, täyttäen sen rakkaudesta ja rauhasta. Tunnet, kuinka valo alkaa levitä nyt hiljalleen käsivarsiisi, vatsaasi, lantioosi, reisiisi, sääriisi ja lopulta aivan koko kehosi. Valo vie mennessään kaiken matalavärähteisen ja negatiivisen. Se leviää nyt ympärillesi, muodostaen koko huoneeseen suojaavan energiakuplan. Tämä suoja ei päästä lävitseen kuin puhdasta valoa ja rakkautta. Sinä olet täysin turvassa. Muista, että siellä missä on rakkautta, ei ole tilaa pelolle. Pyri täyttämään itsesi rakkaudella ja luottamuksella päivittäin. Näin voit paremmin ja koko elämäsi alkaa lopulta heijastamaan sinun rakkaudellista sisäistä maailmaasi.